Tervetuloa katsomaan tutoriaalia, kuinka tehdä hyvänmakuinen natsopelti. Ensimmäisenä vaiheena toimii, että ruskista jauheliha. Jos olet vegaani, älä syö tätä ruokaa. Ei vaan, laita vaikka porkkana, en mä tiedä mitä vegaanit yleensä syö, kai ne syö jotain härkkissä tai jotain. Sitten tässä vaiheessa kannattaa muistaa laittaa uuni päälle. Ja sitten seuraavaksi kannattaa leikata nämä vegaanijutut. Mitä näitä tomaatit ja salaatit ja mitä näitä nyt vihanneksia on. Joo, ja sitten ottakaa pelti ja laittakaa siihen tommonen leivin paperi. Justi se noin. Amazing lifehack ja tolleen ja sitten muistakaa hyvin hellästi taputella se siihen. Ja sitten seuraavaksi kaadetaan nachot. Ja sitten levitellään ne hyvin silleen, että joka puolelle tulee natsoja tuohon pellille. Me tehdään tosiaan nämä kahdelle eri pellille, niin saadaan sitten tupla annos. Ja kuitenkin sen verran tämä natsoja, niin kyllä vain. Ja sitten mä yritin siinä yhden natso ottaa, mutta ei siihen oikein tykännyt. Ja sitten laitetaan natsojen päälle jauheliha, mikä me paistettiin aikaisemmin. Ja sitä saa laittaa ihan reilusti, koska on se jauheliha on perkeleen hyvä. Sillain. Ja sitten laitetaan noita kasviksia. Siihen voi olla tomaattia, salaattia. Mitä näitä nyt keksii? Me laitettiin tomaattia ja paprikkaa. Ja ihan hyvää tuosta tuli. Ja sillain. Ja sitten seuraava ja tärkein vaihe on laittaa aivan tajuttomasti juustoa. Siis sitä juustoa pitää olla sitten aivan tajuttomasti. Ja ihan kunnolla, ihan reilusti saa laittaa, ihan reilulla kädellä. Siinä näkyy keskieräiset. Se oli vasta eka paketti, niin ei katsita sitä sen kummempaa. No sitten hormamies. Ja sitten laitetaan nämä nachot uuniin. Nachopellit uuniin, siis suomen kieli on todella vaikea kieli. Ja sitten sitten odotellaan. Uuni. Ja sitten odotellaan vähän lisää ja sitten kun ne näyttää siltä niin kuin että ne olis kärähtänyt, niin sitten ne alkaa olla vähitellen valmiita. Tuolta se näyttää ja joo. Sitten sitten se alkais olla valmis. Ite laitoin vähän salsaa tämän kanssa, niin se maistui tosi hyvältä ja siinä se vähän niinku olisi tavoiteltuna tämä nachopellin teko. Kiitos kun katsoitte tämän tutoriaalin ja se olisi ensi kokkailuvideoon. Heippa!